No niin, hyvät ystävät. Tervetuloa seuraamaan kautta aikojen ensimmäistä porotalouden sähköistä luentoa. Tässä testataan nyt ensimmäisen kerran sitä, kuinka näillä uusilla vehkeillä voidaan välittää tietoa kentälle eri puolille suurta poronhoitoaluetta, vaikka itse ei olisi luentopäiville ehtinytkään. Ja tämän luennon aihe tulee olemaan porotalouden laatuluento ja porotalouden laatuajattelu. Sitä ei kannata säikähtää. Se tarkoittaa sitä, että myös porotalous, niin kuin kaikki muut ihmisen toiminnan alat, ovat jatkuvan kehittämisen ja kehityksen alla. Ja laatuajattelu, laatutyö tarkoittaa porotaloudessakin sitä, että se on toiminnan kehittämistä, toiminnan jatkuvaa kehittämistä. No Matti, miltä se tämmöinen tuntuu, tämmöinen tiedon välittäminen? Onko tämä uskottava tapa välittää tietoa kentälle? Mitä? Niin. No, eikö se ole kaikki totta, mikä tämmöisestä televisioruudusta näkyy? Ja tuota minä jäin tuossa sitten miettimään, kun kysyit, että eikö se ole aika lailla sama asia tässä laatutyössä ja laatuajattelussa ja tämmöisessä uudessa sähköisen välineen käytössä, että tuo filosofi Schopenhauerin vanha hyvä toteamus pitää paikkansa, että ensin kaikille nauretaan ja suorastaan pilkataan ja sen jälkeen sitten tormentaudutaan vastustamaan erittäin tarmokkaasti ja sitten tulee se kolmas päivä ja asia onkin, katsokaas, itsestäänselvyys. En minä muuta kuin toivotan teidät kaikki tervetulleeksi tähän porotalouden laatuajatteluun ja uuteen sähköiseen maailmaan. Poronomistajan laatutyön takana on poronomistajan laatuketju. Suomeksi sanottuna tätä voisi kutsua, että tämä on se meidän työketju alkutuotannosta jalostuksen kautta kuluttajan lautaselle. Ja tässä kuvassa on esitetty nyt sitten jaettu tämä alkutuotanto, jalostus ja vielä tuo hallinto. Hallinto voisi sisältää myös paliskunnan. Tietyllä tavalla nämä osat, mistä me poronomistajana ollaan vastuussa. Metsästä, tunturista, teurastamisen, jalostuksen, lihanleikkaamisen kautta sitten sinne kuluttajalautaselle. Tässä on korostettu tässä diassa tätä kuluttajaa, jonka edessä me sitten toimitaan ja jolle me sitten tuotteemme myydään. Tässä diassa on esitetty sitten näitä laatutyön peruskäsitteitä. Laatutyö, laatukäsikirja, laatujärjestelmä ja laatustrategia. Mitä ne ovat? No tässä on tämä laatutyön ydin. Tämähän on ihan sama asia meillä yksilöinä tai osakkaana paliskunnassa osana yhteisöä tai poroteurastamolla tai porolihan jalostajana. Mutta se tarkoittaa yleensä sitä, että kun me illalla käydään nukkumaan, mitä onkin sitten tehty yksilönä tai jonkun muun toiminnan osana, me kelataan sitä hetkeä, että miten se päivä meni, ja painetaan mieleen, mitä parannettavaa olisi ollut. No, sitten kun me toimitaan osana yhteisöä, paliskuntaa, poroteurastamolla tai pienjalostuslaitoksessa, niin se tapa siellä on tavallaan kelata se palaute läpi, että se merkitään ylös. Kun kuitenkin menee puoli vuotta tai vuosi, kun me teemme sen seuraavan kerran, että me muistettaisiin ensi kerralla, kun se työ aloitetaan, mitä me voitaisiin tehdä eri tavalla tai paremmin, pyrkiä parempaan, tehdä se muutos siihen tarvittavaan tapaan. Eli tällä tavalla meille tulee mahdolliseksi pyrkiä parempaan toimintaan, eli pääsemme näin kehittämään toimintaamme. No, tässä diassa on sitten käyty läpi tätä laatukäsikirja-asiaa. Laatukäsikirjaa voidaan sanoa kutsua tsekkauslistaksi. Tähän on koostettu tavallaan sitten se logiikka niistä asioista, mitä me käydään läpi systemaattisesti ja järjestelmällisesti, kun me kelataan sitä päivän toimintaa. No, tätä ei niinkään tehdä yksityisessä elämässä, mutta sitten taas kun me ollaan siellä poronhoitotyössä, laitosympäristössä, niin silloin tämmöinen laatukäsikirja, tsekkauslista on hyvä olla olemassa. Tässä on sitten paliskunnan porotaloussuunnitelma. Sitä voisi kutsua jo leikinpäin paliskunnan laatujärjestelmäksi. Tässä on ne asiat, jotka paliskunnan pitäisi vuosittain kelata läpi omasta toiminnastaan järjestelmällisesti. Ja tässä on vastaavasti sitten pienjalostajan laatukäsikirja niille asioille, mitä sitten porolihan pienjalostajan tulee käydä läpi. No, paliskuntain yhdistyksen laatustrategia on
on ihan meidän edustajakokouksessa hyväksytty ohjelma jo monta vuotta sitten, jossa kuvataan porotalouden visio, toiminta-ajatus ja arvot, ja ne käydään tuossa seuraavissa dioissa lyhyesti läpi. No niin, tässä diassa on esitettynä sitten nämä laadun portaat. Ja tuo alimmainen pyramidin peruspalikka tuolla alapäässä. Sitä yksi poromies tuossa joku vuosi sitten juuri kysyi, että kun puhuttiin porotalouden laatutyöstä, että eikö se Matti riitä, kun kaikkia lakeja ja asetuksia, viranomaisten määräyksiä noudatetaan, niin eikö se ole se yksi ja suuri laatujärjestelmä, se mikä meille riittää. No minä sanoin hänelle, että se on juuri niin, mutta sitten toin esille tuon keskimmäisen portaan tuosta pyramidista, että nuo lait ja asetukset ja viranomaismääräykset, niin ne hyvin usein kuitenkin loppuu tiettyyn pisteeseen, jonka jälkeen jää sitten aika paljonkin semmoista harmaata aluetta, että johon itse asiassa suosituksia ja ohjeistuksia niin kuin muovailemalla, niin kuitenkin pystytään pitämään paremmin huolta asiasta. Näytän tässä muutamia esimerkkejä. Me ollaan tehty sitten tämmöisiä lakien ja asetuksen jälkeen tämmöisiä suosituksia, hyvinkin monta kappaletta viimeisten vuosien aikana. On tehty tämmöinen porojen hoitelu- ja käsittelyopas. On tehty poron hätäruokintaopas. On tehty poron lihanlajitelmamääritykset. On tehty poronlihan suoramyynnin hyvän toimintatavan malli. On tehty ohjeet poron elävänä kuljetukselle. Ja on tehty ohjeet, suositukset poron tarvitarhaukselle. Kaikki nämä kyseiset liitteet on julkaistu Poromieslehden välissä, jotkut jopa useammankin kerran. Ja tämän jälkeen sitten tietysti jää mieltä askarruttamaan, että mitä se tuo pyramidin huippu ja tuo ylimmäinen porras sitten on. Ja sitä olen knoppina kysynyt aina silloin tätä asiaa tuolla luennoissa, niin että mitäs porukka on salissa tuumannut siitä. Ja se on ollut vähän knoppikysymys ja vain pari kertaa sitten niin ihmiset on se huomanneet. Ja sehän nyt voisi tarkoittaa porotalouden ja poronlihan ja poronlihatuotteiden kyseessä ollessa vaikka sitä, että ottaisi vaikka mainoslauseeksi tai niin kuin laadun tekijäksi, että voisi olla vaikka Utsjoen poro, Inarin poro tai Kemijärven poro tai Pudasjärven poro. Ja se on tietysti sitten on kyseessä, että onko se nyt sitten semmoista enemmän mielikuvaerottautumista ja jätän sen keskustelun sitten erilleen, mutta tänä päivänä etenkin, niin kuin tiedätte kaikki, että eletään näissä elintarvikekriisien maailmassa, että mitä enemmän esimerkiksi tuotteen nimeen tai etikettiin pystyy liittämään paikkakunnan nimen, että se tulee sieltä tietyltä paikkakunnalta ja on niin kuin tavallaan lähiruokaa, niin kyllä minusta tuntuu, että se tänä päivänä on sitä erityislaatua, eli pyramidin huippua. Kiitokset Seija Knuutilalle iPoro-tiedotushankkeeseen. Ilman Seijan loistavia näitä uusia nykyaikaisia taitoja, niin tämä materiaalin tekeminen ei olisi onnistunut. Tähän tekemiseen meni aikaa 6,5 tuntia, mutta iso osa ajasta meni kaiken tuon uuden opetteluun, kaikkien noiden videoiden upottamiseen tähän materiaaliin ja noiden nuolien käyttöön ja kaikkeen semmoiseen. Minä uskon, että nyt niin kuin pikkusen oppia saaneena minä pystyisin tekemään tämän materiaalin melkein itsenäisesti 2–3 tunnissa. Kiitokset Särkälän Matille, että lähdit mukaan tähän kokeiluun. Toivottavasti muutkin uskaltautuvat perässä. Nyt on 17. päivä huhtikuuta 2013.